kylmä. Tietysti. Voitko lopettaa pakkasen? En pidä lämpimästä. Anna edes jotain lämmintä. En pysty. Moi Aino. Autokaan ei liiku. Se on aina lumen peitossa. Varmaan tulee uusi jääkausi. Joo. En jaksanut ryttää talveen. Mutta nythän on vasta kesä. Mulla oli liian kuuma. Voisitko lähteä ja palata talvella? Otaisit vaikka Siberiaan. Pakkanen on lähtenyt tulomallia.